kerropa, mistä mä voin sitten. Mä odotan kevään kehysriiheltä sitä, että sieltä tulee ihan jättiläismäisiä uusia säästöjä, jotka tulee siis vaikuttamaan paitsi organisaatioiden myös kansalaisten elämään. Kevään kehysriihestä on tulossa sopeutushuutokauppa. Niitähän on luonnehdittu minihallitusneuvotteluiksi. Odotan kehysriiheltä sitä, että tilanne selkiytyy tämän lisäsäästötarvekeskustelun ympärillä. Tämä valtiovarainministeri Purran ehdottama jopa 2 miljardin euron sopeutus on aivan crazy. Tahtoa on enemmän kuin rahaa sen tahdon toteuttamiseen, ja siinä tullaan sitten niihin valintatilanteisiin. On vaikea nähdä, että miten tämä saadaan hoidettua maaliin tilanteessa, jossa hallitus on luvannut tehdä jo hallitusohjelman neuvotteluissa sopimansa 4 miljardin euron sopeutukset ja tämän lisäksi 2 miljardilla eurolla työllisyyttä edistäviä uudistuksia. Kehysriihessä oikeastaan kysymys siitä, että pystyykö hallitus olemaan yhtä jämäkkä ja päämäärätietoinen muita tahoja kuin pelkästään AY-liikettä kohtaan, kun raha ei ole jaossa, ainakaan aikaisempaa enemmän, tai itse asiassa sitä joudutaan leikkaamaan. Täytyy oikeasti kysyä, että onko talouden tilanne heikentynyt aidosti niin paljon viime kesästä, kun hallitusohjelma neuvoteltiin, vai onko mahdollisesti kyse siitä, että hallituksen ohjelmaan kirjatut toimet ei ole niin vaikuttavia kuin he alun perin väittivät? Hei, ainut syy, miksi mä katson näitä videoita. Let's be real. Kehysriihessä, niin kuin se sanakin sanoo, niin päätetään, että missä kehyksissä toimitaan. Kehysriihessä vedetään valtiontalouden isot linjat seuraavalle 4 vuodelle. Meillä on tämän kokoinen kakku ja tämä jaetaan tämän kokoisiin sektoreihin. Kehyksissä myös tehdään ne linjat vuoden 2025 budjetille ja annetaan valmisteluohjeet ministeriöille. Ja tämä on polku sitten sinne syksyn budjettiriiheen, eli ministeriöt neuvottelevat keskenään muun muassa valtiovarainministeriön kanssa siitä, miten vuoden 2025 budjetti tullaan rakentamaan. Toisin sanoen, jos on saanut oma ajatuksensa kehysriiheen, niin sitten budjettiriihessä enää aletaan puhumaan, että montako nollaa ja viilataan sitä kuvaustekstiä, että mihin sen raha saa käyttää. Se periaatteellinen päätös on jo tehty. Isot asiat kehysriihessä, details budjettiriihessä. Mä luulen, että riihestä ei tule helppo, koska sitten on niin, että ne vaadittavat säästötoimenpiteet on niin isoja, että kaikki ymmärtää asian vakavuuden. Samaan aikaan mä uskon siihen, että hallitus, joka on näyttää ulospäin olevan tosi toimintakykyinen, niin itse asiassa tulee tästä riihestä ulos kohtuullisen helposti. Ehkä sellainen yksi yllätys, mikä voisi tulla, olisi, että nyt olisi sellainen paikka, missä saattaisi tulla jotain irtiottoja. Riihet kriisiytyvät sen vuoksi, että kannatusalhoon joutuneet hallituspuolueet näkevät itselleen tässä 1000 taalan paikan nostaa kannatusta ja maaparvelle. Hallituksen on yleensä helpoin toimia silloin, kun kaikkiin kohdistuu yhtäläinen paine jostain asiasta. Tällainen jatkuva mediapyöritys liittyen näihin työmarkkinakysymyksiin on myös omiaan tarjoamaan tuulensuojaa hallitukselle muussa poliittisessa valmistelussa. Ajattelen edelleen niin, että siitä mistä ei puhuta voidaan leikata, ja sen takia kannustaisinkin kaikkia, jotka pelkää nyt omaan toimialaan kohdistuvia säästöpaineita, niin pitämään ääntä asioista, jotka on tärkeitä, joihin ei pitäisi koskea. Hyvin leikkauspainoitteista kehysriihistä on meille tuossa.